Blues-kannattajat osoittivat hienoa urheilukulttuuria toivottamalla Camilo Miettisen lämpimästi takaisin pitkäaikaiseen kotihalliin. Tämä on kauhean vanha jengi ja sekään mikä kauhean vanha pelaaja. Miettiseen, jonka ilta Espoossa TPS:n mukana oli pelillisesti synkkä, mutta tunteita riitti jopa liiaksi. Oli aika herkät fiilikset. Hienoa tota. Kai täällä on jotain tehty oikein sitten, että saa tommosen vastaanotoja. Seuraavalla kerralla, kun tänne tulee, niin voi keskittyä ihan 100% itse peliin.